Tämä on tämmönen dalmatialainen, nämä nähtiin, että nämä on ihan legenda. Oulun keskustan läheisyydessä sijaitsee Varjakan saari. Saarella on toiminut aikoinaan Pohjoismaiden suurin saha, jonka ympärille perustettiin kokonainen yhdyskunta. Tässä vilkkaassa kylässä oli aikoinaan sahan pääkonttori, oma paloasema, elokuvateatteri, kauppoja sekä putka. Eli tällä saarella asui satoja ihmisiä. Sähkötkin saatiin saarelle ennen mannerta. Sitten sahan toiminta lakkasi äkisti ja talvisota alkoi. Sodan aikana Varjakassa pidettiin vankileiriä, mutta nykyisin saarella ei asu yhtään ketään. Syksyllä tälle saarelle pääsee vain veneellä, joten totta kai mä ja Olli otettiin kumivene mukaan ja päätettiin lähteä tutkiin tätä hylättyä saarta keskellä yötä. Olli. Joo. Miksi oot kylmyssä peiton kanssa? Ihan vaan sen takia, koska ihan just imus on edelleen Suomen nopeiden kasvava kanava, joten tilaa säkin kanava! Konsta toi meikälle kalsarit, meikällä ei oo tuota, meikällä on tämmönen jätesäkki muutto tässä menneellään, niin mä en näe tarpeelliseksi laittaa näitä tänne alle enää tässä vaiheessa. Ha, et sä päälle voida laittaa? Ymmärrätkö, että mä voin käyttää näitä sen jälkeen, kun on venynyt puoli kilometriä? Tän on paremman näköistä. Niin, no se on kyllä ihan tärkeää, kun menee tonne Varjakkaan, jossa ei ole asunut ihmisiä sottaa vuoteen. Osta tänään laulaakin kans. Ossa. Mikä tuo ääni on? Mitä tuossa on? Tää on ihan helvetin shadin näköinen mielestä. Noin 30 minuuttia melomisen jälkeen. Hei, tuo on muuta tuo romahtanut tuo tosta. Me ei päästä käveleen tosta. Kuka? Hei, tuu tuonne. Tuosta ei pääse kävele. No se kun hyppää vaan. Selvä. Joo, tämä on kyllä oikeesti ihan käsittämättömän liukas. Ei. Ota mua. En varmaan auta. Tällä saarella on joskus ollut niin paljon asukkaita, että tänne piti rakentaa paloasema. Täällä on ollut myös elokuvateatteri ja kauppoja. Netti ei toimi. Mä oikeesti alkaa pelottaa, mä en tiedä alkaa tehdä. Ootapa kun kohta alkaa mielikuvitus rullaamaan, niin täällä on ihan sairasta alla. Katsoppa tämänkin. Mietin mitä kaikkea ihmisiä tästä on kulkenut aina töihin tänne sahalle joskus. Mitä tänne puille? Mitä helvettiä nyt täällä alkaa tapahtua? Tää on suoraikaisesta Slendermanista. Siis mitä ei, tässä tapahtuu? Kato tätä. Niin. Miten tää on mahdollista? Tää on ihan niinku... Tää on ihan sairaan näköinen. No aikoinaan kun tää loppu tää homma täällä, niin sen pysähtykö seinään? Ja se on aika absurdia, miten paljon tähän niinku... käytettiin resursseja tähän saareen. Mitäs näin on? Sauna. Konttori. Kumpaan mennä? Konttori. Mennään konttoriin. Eikö oo oikeesti tuo? Eikö se oo lukko alla? Ei. Onpa iso huussi. Oh, siinä mahtuu paskomaan vaikka porukalla. Ui saakeli! Melkein 100 vuotta vanha paloasema. Näksä miten korkea tuo? Aha, tuo on ihan korkea. Siis sä oot ihan sairaan korkealla, herran jumala. Ei, älä katoa alas oikeesti. Mitä siellä on? Ei täällä on mitään. Mä tuun alas. Ei täällä edes nää mitään. Päällimmäisenä millaista fiiliksi tästä jäi? Aika henkeä salpaava. Juu, onko ensimmäinen voitto tähän mennessä? Ei, kyllä tätä on ennenkin tehty. Tää on niinku rutiinihomma ja tähän mennessä. No meinaatko ensi vuonna osallistua? En. Minä menit?
Elä viitti. Joo, tästä. Mitä? Mä en oo kyllä tänne menossa. Haloo? Olli. Mitä täällä on? Olli! Hui saakeli! Mitä helvettiä? Miks sä teet tän mulle? Ei oo hauska. Mä oon löystää penkkiä, hei. Hei. Häh? Hui! Häh? Tässä on lasia. Onko se auki? Onko se auki? Älä jaksa. Iltaa. Onko täällä kettä? Tulee ihan mun mökki mielestä. On todella hyvä näköinen mökki teillä kyllä. Siis se on oikeesti tämmönen yhtä rähjäinen avaus. Kato. Kato minkä näköinen koffipullo. Konsta. Meneekö sä tuonne ensin? Joo, en mene. Sulla on lamppu. Ja tästä loppuu siinä virta loppu tästä. En mene tänne. Tämä on tämmönen hillokellari. Niin. Tää ilma on tosi tunkkasta. Oi vittu mä säikä. Ja teen noin. Se on lintu. Ai mä oon edes kuvannut sitä. Sähän joku... Joo. Mene vaan ensin. Tää on lasten leikkihuone. Hyi vittu mä... Hyi... Vetti, mä astuin tuon päälle ja mä aloitin, mä potkasin tota lintua. Mä oon oikeesti, mä kriippaan nuo linnut ihan vetisti. Niinku mä en halua kävellä niitten lähellä. Siis musta tuntuu, että ne niinku hyppää tosta. Vaikka ne on niinku melko, hyi helvetti ihan oikeesti, mä lähden pois. Mä niinku pelleile ihan oikeesti, ne on aivan hirveen näköistä. En tuu. Mikä? Jäniksen pää. Mä taikuri kamme näyttää sen paikan. Näytä. No niin. Häh? Mihin se hävis? Olli! Hui saakeli! Mulla on rockikonsertti. Alka nähdä. Nyt lähetä. Mä kyllä tämmösiä koirakortteja. Häh? Kato, Skotlannin paimenkoira, pikkusen hyvän näköinen. Bernardin koira, onko ikinä nähnyt tämmösiä? Nää on ihan törkiä kokoosi. Sitten on tämmönen dalmaatialainen, nämä nähtiin, että nää on ihan legendaarisia. Mitä? Nyt onkin sitten aika pelata Charlieta. Charlie, tullaanko me saamaan tämän vuoden aikana 100 000 seuraajaa? Puhalsitko sä tuohon? Mitä? Tönäskö näitä pöytä? No en tosiaan tönässy. No tönäsit hänne. No en, siis sä näit, että mulla oli kädet täällä. Kokeillaan uudestaan, mennään tänne nurkkaan. Ei toi voinut. Siis mä en oikeesti puhaltanut. Kyllä mä hengitän, mutta en mä puhaltamalla puhaltanut. Eihän hengittämisestä liiku. Charlie. Onko mulle klamydia? Mä elän sut tänne tänne. Ja voit tehdä keskenään sen kanssa tänne. Niin mä lähden. Mitä täällä Olli oikeesti tapaa? Mä lähden helvettiin täällä. Eiksä? Mä lähden helvettiin täällä. Kiitos, että katsoit video. Tilaa kanava, koska kaikki muutkin on tehnyt sen. Ja muista myös tykätä videosta, koska jos et sä tykkää, niin me laitetaan sitä polttouuniin. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!